Kesä tuo mukanaan elenialaiset kesäharjoittelijat. Vuonna 2015 Elenialla oli 30 kesäharjoittelijaa. Harjoittelijat ovat opiskelijoita monenlaisilta opintoaloilta, muun muassa sähkötekniikasta ja kauppatieteistä. Meille tulee vuosittain myös hieman nuorempia harjoittelijoita tutustumaan työelämään pariksi viikoksi. Järjestämme joka kesä harjoittelijoille kesäpäivän, joka pitää sisällään esimerkiksi perehdytystä, toisiin tutustumista ja toimitusjohtajan tapaamisen. Tässä kesäharjoittelijoitamme. Tutustutaanpa pariin heistä hieman tarkemmin. Moi, mä oon Jarno ja mä oon kesätöissä Elenialla. Teen töitä käytännön kehityksen yksikössä verkon suunnittelijana. Työpäiväni koostuu uuden ja olemassa olevan sähköverkon suunnittelusta. Suunnittelen asiakkaille uusia liittymiä, liittymien muutoksia, laatukorjauksia sekä verkon saneerauksia. Olin aikaisemmin töissä Elenian asiakaspalvelussa, jossa yritys ja asiakkaat tulivat minulle tutuiksi. Mukavinta on ollut se, että yleensä ei ole olemassa yhtä oikeaa ratkaisua suunnitella kohdetta. On periaatteessa niin monta erilaista ratkaisua kuin on suunnittelijoitakin. Tässä työssä saa soveltaa, kunhan suunniteltava verkko on järkevästi toteutettavissa ja asiakkaan tarpeiden mukainen. Minulla on ollut kaksi perehdyttäjää, mutta moni muukin tiimiläisemme on päässyt perehdyttämään minua. Yksi kesän kohokohdista on ollut se, kun olemme käyneet maastossa tutustumassa Elenian verkkoon ja suunniteltaviin kohteisiin. Elenian ilmapiiri on kannustava, auttavainen ja uudistamishenkinen. Täältä voi kysyä kaikilta apua ja kaikki ovat todella auttavaisia. Minun on otettu hyvin vastaan tiimissä. Lisäksi esimies huolehtii kyselemällä tasaisen tahtiin, miten minulla menee, ja se tuntuu todella hyvältä. Nyt pitää lähteä palaveriin. Moro. Moro, mä oon Heidi ja oon kesäduunissa Elenialla. Työskentelen asiakaspalvelutehtävissä. Opiskelen hallintotieteitä Tampereen yliopistossa ja nyt olen ensimmäistä kesää Elenialla. Työ alkoi 3 viikon perehdytyksellä ja sähköala itsessään oli aikaisemmin minulle melko vieras alue. Mutta kunnon perehdytyksen ansiosta pääsin sisälle sähköverkon saloihin ja pystyin aloittamaan varsinaiset työt varmalla otteella. Normaalin työpäiväni aikana neuvon asiakkaitamme erilaisissa sähköasioissa. Tekniset kysymykset ovat kaikkein haastavimpia, mutta opettavat päivä päivältä enemmän. Mukavinta työssäni on kannustava työilmapiiri ja uusien asioiden oppiminen. Mikään informaatio ei ole tietenkään turhaa ja työelämässä opitut asiat seuraavat arkielämässä ja tulevaisuudessa kokemuksena. Elenialle oli helppo tulla lämpimän vastaanoton vuoksi. Yhtiö tuntuu arvostavan oikeasti työntekijöitänsä ja välillä mukavana yllätyksenä voi esimerkiksi olla aamiainen tai brunssi työpäivän aikana. Jään ehdottomasti kaipaamaan työpaikkaa ja työkavereitani syksyn koitettua. Mut hei, nyt mä lähden kahville. Moikka! Näin mukavaa porukkaa meillä on ollut kesäharjoittelussa. Toivottavasti sinä olet yksi heistä vuonna 2016. Morjesta!